Ehjä. Ja tultiin Aittejärven tie ja oltiin kuultu, että se on tosi huono kuntoinen, mutta se oli paljon paremmassa kunnossa kuin mitä nämä tarinat antoi olettaa. Et näytti siltä, että se on ilmeisesti justi vastikään tänä kesänä. Taitaa olla kunnostettu tie. Ja kuka sieltä saapuu? Nyt on 14.9. ja aloitettiin tämmönen vajaa viikon 6-7 päivän ruskavaellus täältä UKK kansallispuistosta tästä Aittejärven parkkipaikalta ja mennään tuohon ensimmäiselle joenylityspaikalle. Alkoi yskittää. Mut joo, ketäs meillä on täällä mukana? Minä. Hei. Sitten on. Minne päin se kuvaa? Tänne päin. Saara. Saara on mukaan. Ja sitten Sonia, moi. meillä on kolmantena vahvistuksena täällä Sonia. Kuka sä oot? Mä oon eräopas, asun Ivalossa. Ja otettiin eräopas matkaa mukaan. Eräopaskaveri tuli mukaan ja Sonian spesialiteetit on tämmöiset nuotionruuat. Että jos jotain kiinnostaa tuolla Lappiin vähän matkailemaan, niin ottaa Sonia yhteyttä, niin Sonia tekee hyvät pöperöt. Ruokakurssin voin pitää avotulella. Alkaa täälläkin olla vähän ruskaa. Pieniä ruskan värejä. Tää on aika havupuupainotteista tää UKK, niin ei ole ihan samanlaista ruskaa odotettavassa kuin Muotkalla, mutta eiköhän näissä joen varsilla varsinkin niin tuu vastaan ihan kunnon keltaista ja punaista. Ja selkeästi noista kumppareista jotain hyötyä, kun me tullaan kroksit jalas yli ja Sonia on täällä jo keräämässä meille sieniä. Mitäs löytyy? Hapero, kangashapero. Siinä on pari lisääkin. Mut mitäs sä kommentoisit kumisaappaita? Siis nää on ylivoimaa. Ylivoimaa. Ainakin tämän yhden joen ylityksen perusteella, missä meidän piti vaihtaa kengät ja sun ei, niin vaikuttaa hyvältä. Joo, kyllä mä nykyään aika herkästi laitan saappaat jalkaan, jos tietää, että on märkää keliä tiedessä. Onhan noin nilkkatuet niinku paremmat noissa vaelluskengissä, mutta en tiedä, oon huomannut, että ihan sama mikä gorekalvo, niin jossain vaiheessa menee läpi. Näistä ei, mutta hikoilee vähän jalat, että on näissäkin sit kosteutta niin, että jos on lämmin keli, niin sitten on märät kelit kumppareille, ja jos on kuiva keli, niin sitten on... Eikö miten se meni? Toisinpäin. Jos on märkä keli, niin sitten on kuiva keli kumppareille. Kun itsekin oltiin sateessa se 5 päivää niistä 6 siellä Muotkalla, niin olihan noin 6 päivää 6 märkiä melkein noin kengät, meidän kengät. Joo, nää on Viking Elk Hunter laitit, niin kuin metsästyssaappaiksi tehdään. Okei. Voi metsästää sieniä. Esimerkiksi. Mikä se laavun nimi oli? Jotain kalaa, eli kalan osia oli. Siikavuopaja, okei. Okay. Vähän käytiin ihailemassa tuolla harjumaisemia ja tehtiin pientä ekstra lenkkiä, mutta se oli täysin suunnitelmallista, eikö niin? Mitä en myönnä. Ehkä tuli käveltyä karttaa katsomatta, tai ehkä ei. Se jääköön salaisuudeksi. Ja tuolta tulee vedet ja jatkuu tonne ja tässä on tämmönen pieni lahti. Eli tuolla menee se joki, näkyykin toi veden liike tossa. Ja täällä UKK:ssa on tietenkin toi ruska vähän myöhemmin kuin se Muotkatunturi erämaassa. Siksi me tehtiin näin tässä järjestyksessä nämä vaellukset. Eli Muotkatuntureilla se ruskan paras hetki oli muistaakseni 10. päivä syyskuuta ja täällä se pitäisi olla jotain luokkaa 18. päivä. Ja nyt kun me lähdettiin 14. päivä, niin me nähdään täälläkin vielä tää koko ruskan loisto. Ja siinä meidän se laavu. Tai ei meidän Metsähallituksen. Lainataan vaan hetkeksi.
Joo, vähän tällaista haastavampaa. Tai ei nyt sillä, mutta menee vähän niinku ylös alas tää metsä täällä. Ja kartastakin sen näki kyllä. Otettiin tämmönen oma reitti kohti Lupukkapään juurta ja etsitään sieltä joku hyvä yöpaikka Lupukka-ajan varresta. Ei ole kyllä vielä siis siellä, mutta nyt paraikaa matkalla. Mikä täältä siis löytyy? Tämä on todennäköisesti koivun kantosieni. Koivun kantosieni. Se on niinku koivun kannossa. Joo. Sen näköinen. Ja hyvä ruokasieni. Kyllä, mutta helposti sekoitettavissa siihen myrkkysieneen kuin rustonupikka. Okei. Niin en ehkä tälleen erämaassa uskalla ekaa kertaa ruveta tätä kokkaamaan, vaikka mä oon aika varma. Niin, no mäkin oon aika varma, kun siinä on koivun kanto ja siinä on sieni. Pitäis täsmätä mun mielestä. Tää on joku japanilainen puutarha. Tiedätkö, sellainen joku asetellut tänne ja laittanut vähän kivoja kukkia ja noin varpui kasvamaan. Ja... Oi vitsi, kun on hieno. Huhhuh. Oh. Täältä kuului merkillistä, tai kuuluu edelleen merkillistä luonnon ääntä, tämmöistä oikein jylinää. Olisiko täällä joku vesiputous? On kyllä komia. Yllättävää. Haluatko maistaa vettä sieltä? Se on aika kirkas. Kertoo, että se on niinku tuore, nuori viini. Joo, ei jää sokeria, ei jää hirveästi kyllä rantua. Tuoksu on erittäin neutraali. Joo. Tunturinen. Tunturinen. Joo. Okei. Okay. Laitettiin teltta pystyyn. Leiriydetään tähän näin tämmösen puron varteen. Ollaan jonkun verran syrjässä kaikilta kävelyreiteiltä, niin saa olla silleen kivasti rauhassa. Aina mikä, että täällä taas sataa vettä, vaikka ei pitänyt sataa. Ehkä ne kengät saa jossain vaiheessa kuivaksi. Todennäköisesti ei, koska ei ollut tulissa taas. Tää on taas märkä kenkäreissu toistamiseen. Mut mikäs siinä? Aamun parhaita hetkiä vetää kylmä ja märkä vaelluskälkä jalkaan. Yöllä on ollut joku 0 astetta ja nää on ihan litin märät. Sama on mullakin edessä. Niin, Saaralla sama edessä. Se yrittää viimeisen asti olla villasukissa krokseissa täällä. Nyt se on vaan pakko vetästä ja kyllä se jalka lämmittää sen kengän sit jossain vaiheessa. Ja sivuhuomautuksena kumisaapastyttö pysyy hiljaa. Siellä se virnuilee ja näyttää kieltä. Kuivine sukkineen siellä vaan nautiskelee elämästä. Mitäs tänään? Tänään me herättiin Lupukka-ojan vierestä ja nyt me suunnataan tonne
kohti Lupukkapäitä vähän tätä joen vartta täällä. Noustaanko tunturiin vai mennäänkö ojaa vartta pitkin? Muita täällä ei ainakaan ole. Joo, mutta tää oli kysymys. Että noustaanko tunturiin? Ai, se on kysymys. Mä Joo. luulen, että se oli... Vai mennäänkö ojan vartta pitkin? No nyt me... Saadaan navigoida tänään. Maasta näyttää. Mutta ruska-aikaakin UKK:sta löytyy aika hyvin tällaisia paikkoja, jos ei ole muita ihmisiä, kunhan lähtee vaan noilta poluilta pois. Täällä on tosi hyvä tuoksu. Vähän tämmönen just suon pistävän makea sellainen. Sitä on vaikea kuvailla. Tämmönen vähän tervainen tuoksu. Reittivalinnassa päätellen Saara on päätynyt siihen, että noustaan tunturiin. Onko näin? Joo. Tämä oli hyvä. Sonja äsken kommentoi. Miten sä kommentoit tästä UKK-ruskasta? Se oli hyvin sanottu. Rauhallisempi ruska. Kun Sonjakin oli samaan aikaan matkalla kuin me eri paikoissa vaan, niin siellä se ruska oli vähän sellainen joka paikassa koko ajan. Lähti ihan käsiin. Lähti ihan lapasesta. Oli sellainen ruskamania. Missä ollaan? Onko tossa on tommonen? Niin... Siellä. Se on varmaan se. Ja muuten sitä ei merkattu. Tehtiin äsken riekkohavainto. Köpsytteli tästä eteenpäin äsken tonne noin. Se on hyvä kun Sonja sanoi, koska mä kattelin ainakin jalkojani vaan, niin olisi jäänyt riekot näkemättä. Ei ne kyllä varmaan tässä videolla näe millään lailla. Korkeintaan pientä valkoista liikettä tuolla. Näköisikö nyt, kun tosta lähtee, tosta menee yksi sinne, niin pohdittiin äsken, että mitäks koivuleikä tää on, kun on niinku vaivaiskoivu isompaa, mutta näyttää sillä kasvavaa kuin vaivaiskoivu, mutta tunturikoivu on selkeästi pienempää. Sonja sanoi, että tää voisi olla kiilopään koivua. Niin, joku risteemälaji voi olla myös kyseessä. Koivut risteytyy ihan tosi paljon. Joskus on koivutuntijoillakin vaikeuksia erottaa niitä. Keltaista se on vähän punertavaan päin oranssia. Ainakin näin ruska-aikaan. Mitä löytyi? Riekonmarjaa. Riekonmarjaa. Mutta sitten kun syksy tulee, niin marja kypsyy mustaksi ja lehdet tulee ihan punaiseksi. Nämä on ihan syötäviä, mutta ei mitenkään erityisen hyviä. Voi sitä nyt niinku maistaa. Okei. Penkoa ja syöpi. Vähän on makua, mutta aika vähän. Kiviä. Joo, kyllä mä keräsin jotain muita marjoja täältä. Nyt ollaan noussut sen verran, että näkee jo eteensäkin, niin tuolla se lupukkapää on tuolla pilvien peitossa. Ja me mennään tuohon suuntaan sen niin kuin vasemmalle puolelle täältä katsottuna. Ja sitten me lähdetään sinne Luirajärven suuntaan. Ja Sonja lähtee sitten omaa reittiä. Sä menet sinne huipulle. No en mä ehkä huipulle, mutta mä lähden varmaan niin takaisin päin. Jaa. Saa nähdä.
Käydään katsomassa, että näkyykö Lupukkalampi. Siellähän se on. Lähdettiin tänne reissuun meidän kaveri Sonjan kanssa. Ja Sonjalla onkin aika mielenkiintoinen tarina. Ei ole ihan kovin tyypillinen tarina tällä, että miten sä oot löytänyt Lapin ja päätynyt tänne elämään. Mä oon Helsingissä tehnyt uraa sijoituspalveluyhtiön lakiasianjohtajana. Sitten menin jotenkin jumiin siihen, että istuin joka päivä koneella ja oli ihan liikaa töitä ja tosi vaikeita juttuja. Ja jotenkin lopahdin ja olin sitten vähän siinä akkujen latailulomalla ja päätin katsoa, että olisiko täällä jotain eräopaskoulua Lapissa päin. Mä olin kuitenkin kaikki lomat aina täällä viettänyt ja tuntui, että oli niin kuin jonkun verran latautunut aina kun oli täällä. Laitoin paperit heti ineen ja vuokrasin kämpän ja sitten vasta myöhemmin kuulin, että pääsin sisään. Nyt valmistuin viime keväänä. Ja jos on eräoppaalle tarvetta, niin tässä olisi yksi innokas ja taitava yksilö, joka tekee älyttömän hyvää nuotion ruokaa. Jos haluaa retkeillä hienoissa maisemissa ja syödä hyvin, niin tässä on valinta. Laitetaan vielä Sonjan tiedot tuohon videon kuvaukseen, niin voitte olla suoraan yhteydessä häneen. Yeah. No niin, Sonja lähtee tohon suuntaan. Kiertää tuolta harjannetta pitkin takaisinpäin. Yöpyy missä yöpyy. Saa nähdä ja me jatketaan taas sitten tohon suuntaan kohti Luirajärven rantoja. Lähdettiin tosiaan jo pikkuhiljaa laskeutumaan tonne maantiekurun ja Pälkimoojaa kohti. Pälkimoojalla tehdään sitten lounasta. Kyllä tässä vähän joutuu mennä tätä kallioa pitkin, mutta yritetään pitää silleen kulma sellaisena, että ei lähdetä ainakaan alaspäin menee, että vähän 15 ylöspäin, niin sitten on parempi pito noissa kengissä. Painetaan nyt maantiekurun kohti Laavua ja ei pitäisi olla pitkä matka enää. Tässä on tosi vaihtelevaa ja hienoa ruskaa tässä. Noita metsä, niin kuin Saara sanoi. Näyttää semmoiselta. Missä noidat vois asua. Noidat vois asua täällä, joo. Nyt se tuli se pääkin sieltä näkyviin vihdoin. Pikkuluirajärveen näkyy pikkuinen siivu tuolla etuvasemmalla. Ja löydettiin laavu. Täältä on laavu. Näyttäisi olevan makaroniruokaa on. Tää lietosastiassa on liotettu soijarauhetta ja tomaattimurskaa, paprikaa ja kaikkia semmosia niinku meksikolaisen chilin mausteita. Tää on ehkä vähän semmonen poikamiesruoka, tai ehkä Markuksen poikamiesruoka, herranjestas. Kuulostaa vähän liian monimutkaiselta ollakseen poikamiesresepti. Siis kyllähän välillä sipulinkin saaminen omaan ruokaa on haastavaa, kun itse tekee. Niin, kun me ei... Semmonen siitä tuli. Tekee parmesaania vielä päälle ja koriste persiliä. Ei kyllä täytä poikamies aterian kriteereet, jos siinä on koriste persiliä ja vege parmesaania. Tuleeko kengästä vettä? Kengässäkin on. Noin. Saara kanssa pohdittiin, että mennäänkö kokeilemaan, että jos rajankämpässä olisi tilaa, saataisiin sitten nämä meidän kengät ja muutkin kamat kuivaksi. Mutta sinänsähän, jos se kämppä on tyhjä, niin se on meille hyvä. Et sitten saadaan kamat kuivaksi ja mahutaan nukkumaan sinne. Ja jos se kämppä on täynnä, niin sekin on ihan hyvä, koska sitten useampi ihminen on kiinnostunut retkeilystä ja luonnossa liikkumisesta, niin mikä sen kivempaa. Sitten me etsitään joku telttapaikka. Tää on tällaista mönkkätietä tästä porokämpiltä tänne Luirajärvelle päin. Niin tässä ei ole hirveästi mitään kuvattavaa, mutta tuossa juteltiin yhden poromiehen kanssa. Kyselin meidän suunnitelmia ja sanottiin, että ehkä yritetään, katsotaan jos saadaan kengät kuivumaan sinne rajakämpälle. Ja sanoi vaan, että näyttäisi olevan Luirajärvellä aika paljon porukkaa. Mutta sitten mietittiin, että no,
Jos sitten siellä ihan älyttömästi muita leiriytyjä ylipäätään niin kuin teltoilla siellä, niin ei me ehkä haluta sinne mennä sitten yöksi, niin varmaan jatketaan tonne Hammaskurun suuntaan sitten. Hassu ajatella, että viimeksi oltaan näitä main niin menty talvella maaliskuun alussa ja suuntana oli sukset jalassa sokosti huipulle. Siksi se on hauska jotenkin, että käy eri vuoden aikoina samoissa paikoissa, niin jotenkin ne on ihan eri paikkoja. Ja sitten se on jännä nähdä, miten se luonto on erilainen. Tästä menee Sokostin ojan yli. Oliko tää Luironoja? Jompikumpi. Niin on merkitty karttaa siltaa. Ilmeisesti nämä pitkospuut sitten johtaa sille sillalle. No niin, ja tässä onkin pääuoman viimeinen lankku. Oi, ja kyllä kestää. Nää on vähän tämmöistä lankutet kahteen nauhan lankkuja. Niin, sitä just mietin, että kuka on ensimmäinen, joka tonne molskahtaa, kun tommonen menee poikki. Alkaa tosta takana olevien tuntureidenkin päältä noin pilviverhot pikkuhiljaa nousemaan. Siinä Sokosti ei ihan huipulle nää. Kello on tasan 6 tällä hetkellä ja vielä tässä jos tunni puolitoista saa painaa, niin ollaan hienoissa maisemissa taas yötä. Tai siis pakkohan tässä mennä, koska seuraava puro tulee siellä. Niin sinne pitäisi päästä, jos haluaa saada vettä. Meillä on joku noin 0,4 litraa tällä hetkellä, niin sille ihan ilta- ja aamutoimia saat tehtyä. Mutta kyllä me sinne jaksetaan ihan hyvin mennä. Mutta pitkä päivähän tästä tulee. Piti ottaa ihan iisisti nämä ekat päivät, mutta jotenkin tää vaan lähtee herkästi tähän, että mennäänkin seuraavaan hienoa paikkaa yöksi. Alkaa käydä tosi hienoksi tää maisema, kun vähän kirkastuu toi taivas ja me ollaan vähän noustu ylemmäs, niin täällä alkaa olla näitä tunturikoivoja ja ruskavärejä paljon enemmän. Mönkkäriuraahan tää on, mutta ainakin on hienoa uraa.
Taitaa olla kunnon punertavia tällaisia ruskaan sävyjä. Huomattavasti punaisempaa kuin muotkalla. Mutta se ero on varmaan just siinä, että siellä me oltiin vähän niinku alkavan ruska-aikaa ja nyt aletaan olla silleen niinku pääpäivinä ja sen jälkeen täällä UKK:ssa. Niin tässä nähdään vähän niinku ruskan loppupuoli tällä reissulla. Se mönkkäura kääntyi tonne vähän oikealle päin. Niin lähdettiin sitten käppäilemään metsää. Kyllä on muuten mielettömän näköistä metsää. Erittäin mukava silmälle jotenkin. — 23 kilsaa tuli sitten tämän päivän matkaksi. Melkein jouduttiin tuoda tänne Kärppäpäälle asti, tai siis käytännössä jouduttiin, kun tossahan se on muutaman 100 metrin päässä. Ennen kuin löydettiin tämmönen paikka, missä olisi niinku vettä ja tasasta, mutta löydettiinpä hieno paikka. Ei voi muuta sanoa. Tosiaan eilen tuli vähän tehty pidempi päivä. Sitten tuli vielä pidempi, kun me kuviteltiin, koska me ei löydetty telttapaikkaa tuosta Hietapään juurelta, niin piti kävellä siitä aika useampi kilsa tänne. Toinen lampi oli vasta ensimmäinen paikka, missä löytyi semmonen paikka, missä on vettä ja tasasta, niin tultiin tänne. Laitettiin tähän näin heti sitten teltta pystyy. Tuolla näkyy vähän Hietapään huippua tuolla taustalla, mutta tosi kiva paikkahan tää on, uskomattoman hieno, ihan tyynikeli. Ja yöllä oli kanssa aika paljon pakkasta, että oli varmasti useampi aste toi
meidän koko ulkoteltta oli ihan jäätynyt. Tai semmonen huurteen peitossa. Ja piti laittaa kyllä enemmän vaatetta sinne makuupussin sisään. Eli toiset Merinavilla pitkät kalsarit ja sitten fleecin päällä. Niin mitäs Saara, pärjäsitkö sä yöllä? Mä pärjäsin hyvin, mutta mun varpaat on semmoset, että ne ei vaan lämpene, vaikka muu korppa olisi kokonaan lämmin. Mut joo, vähän aamupalaa ja sitä ajateltiin, että mennään tuohon Hammaskurun tuvalle ja siinä sitten vois pitää pienen tauon ja vähän kuivatella kamoja ja laittaa lämpimäksi ja tehdä lounasta. Niin. Tasapainoilu show. Hienosti menee. Tää on yksi syy, minkä takia kävely saavat aika hyvin. Yes. Uhuh. No niin, nyt saavutaan sitten tuohon Hammaskuru autio- ja varaustuvalle. Ilman juttelutuokiota tästä kohtaa. Ensimmäisen kerran tuvassa tällä reissulla. Ai, on lämmintä ja kuivaa. Pidettiin tuossa tuvalla tommonen 3 tunnin kamojen kuivatustauko yhdistettynä lounaaseen ja päiväkahveihin. Sitten on kiva, kun on saatu makuupussit ja teltta ja kaikki vaatteet ja sukat ja kenkien pohjallisetkin saa irti kuivaksi. Joo, onneksi ei ollut muita tuvalla, kun levitettiin kamat ihan levällä ja ne kuivuisi mahdollisimman nopeasti ja laitettiin kunnon lämpöä ja pidettiin hyvää läpivetoa siinä, että ei olisi ollut sen sukkaheidän keskellä ehkä ollut muilla miellyttävää. Mutta itse viihdyttiin ja syötiinkin siellä, että ei poikennut millään lailla tähän mennessä koetuista hajuista. Tässä on matkan varrella aika paljon näitä lehtipuita, joissa on jo alkanut toi lehdet kuivumaan ja tippumaan. Tässä aletaan viettää ruskan viimeisiä päiviä kohta. Siinä on Hammaskuru. Ainoa miinus tulee tästä mönkkäriurasta ja hänestä päätellä sieltä mönkiä tulos vastaakin. Ne olikin semmosia mukavia rajavartiomiehiä siellä, jotka tuli tuolla mönkkärillä vastaan ja vaihdettiin vähän kuulumisia ja ne kertoi, että sillä Vongoiva kammilla oli ollut semmonen, mitä sanoo, 30-40 telttaa viime yönä. Et kummasti täällä on ihmisiä liikenteessä, mutta 3. päivä me ollaan nähty tasan 1 teltta meidän teltan lisäksi ja käytännössä noin 10 ihmistä. Että jotenkin me ollaan osattu mennä sellaisilla ajankohtaisissa sellaisissa paikoissa, että ei ole vaan tullut muita vastaan. On kyllä ihan uskomaton tää Hammaskuru. Aluksi oli vähän sillä, että mikäs tässä, mutta sitten kun päästään vähän korkeammalle ja tähän mutkittelevaan osuuteen ja
noita tuntureita avautuu vaan tonne taustalle, niin kyllä on hienoa. Huhhuh. Aivan käsittämätöntä. Ja sit kun tuossa näkyy vielä kunnon ton oranssin vyön oikein noiden tuntureiden juurella, niin on kuin juhlapuvussa. Ai kappas, siinä tuli nyt ylityshommia. Oi että kun alkoi aurinkokin kivasti paistamaan. Tai alkoi paistaa, jos halutaan kieliopista pitää huolta. Mutta tosiaan olisi aika nättiä lennättää dronea täällä. Mutta tämähän on dronen lennätyksen suhteen nyt rajoitusvyöhykettä. Se alkaa vähän ennen Hammaskurua ja tästä eteenpäin tonne koko se Anterijoen alue ja siitä rajalle asti ja Vongoivat sun muut on rajoitusaluetta, mikä tarkoittaa sitä, että tarvitsisi maanpuolustusvoimilta lentoluvan täällä, mikäli haluaa täällä dronea lennättää. Joten drone pysyy repussa. Kantaa sitä sentään saa, mutta ei saa lentää. Mennään ihan dronen hallussapidosta ei tule rikettä. Aivan selkeä laini. Mä kreidaisin tän semmoseksi 7A:ksi. En mä tiedä, onko 7A vaikea. Okei. 6B plus. Tällainen joki pitäisi vielä ylittää ja Anterijoki menee itse asiassa tuolla päin ja tää on se Hammaskurusta tähän laskeva joki, niin sen toiselle puolelle ja sitten tonne vähän matkan päähän niin etsitään hyvä tasainen paikka. Kävin jo etukäteen vähän tuossa skouttaamassa ilman rinkkaa, että tätä ylityspaikkaa. Se on vähän siinä ja siinä. Pääsenkö kuivialoin yli, mutta kyllä mä yritän. Just kun on saanut kuivattua kengät, niin ei olisi kiva, jos se menisi taas märäksi. No niin, täällä kisakatsomossa olemme valmiina. Miten Markus pärjää? Mä vaihoin vaan suosiolla itse krokseihin ja tepastelin sieltä. Oho! Päättikin ottaa joku uuden linjan. Markus tykkää haastaa itseään ja yrittää tulla kuivin jaloin. Oi, sinne spudas. Ai. Noniin. Viimeinen ylitys. Tää on oikeastaan kaikista ilmeisesti vaikein. Ainakin siltä näyttää, miten tästä loppuosasta tullaan kuivin jaloin. Meinaako mennä siitä? Oi! Mahtavaa, onnittelut! Vähän meni yhdessä vaiheessa tonne. Nopeasti kavasi, mutta sitten mä sain sen nopeasti ylös. Kato, 2 sekunnin sääntö vai 5 sekunnin sääntö. ei ottanut kuitenkaan vettä. Noniin, hyvä. Hienosti tehty.
Laitettiin tää teltta tähän aika lähelle noita jokea. Siellä se näkyy. Tää on vähän kuitenkin tällä syrjässä. Ja maisematkin on ihan kohdillaan täältä kotikulmilta. Tosiaan tänään olisi Mysteerisen vongoivan valloitus. Tulee tämmönen vähän niinku NS-paella tai sen tyyppinen, vaikka ei tietenkään sinne päinkään, kun se liottaa, mutta samoin makui, että kesäkurpitsaa, sitten on oliivia, paprikaa, tomaattia, sitten on soijapaloja ja sitten tätä hernestä herneproteiiniä. Ja sitten tämmönen valmis riisi. Eli lähdetään molemmat tämmöisillä pienillä päivärepuilla liikenteeseen. Sinne ollaan pakattu näitä siellä on sateenkestävät kamat ja taukovaatteet ja ruuat ja vedet ja tällaiset. Niin. Tää aluksi mennään vielä täällä metsässä, noustaan tätä joen vartta pitkin ja katsotaan, että suunnilleen 120 metriä nousuu ennen kuin tulee sitten aukeita. Sen jälkeen se on helppoa sellaista tunturi-ylänköä koko loppumatka. Anterijoki virtaa tuolla alhaalla. Ja Anteripää on tossa. Eli tää on, eikö tää kielitunturi? Pilvettä vielä aika matalalla aamulla, mutta katsottiin säätiedotusta ja niin ei ollut ainakaan luvannut mitään sateita tai sellaista ja pitäisi olla ihan iltapäivällä niin puolipilvistä aurinko paistaa. Sillä pitäisi sään tästä vaan parantua entisestään. Tietenkin olisi voinut lähteä vähän myöhemmin, niin olisi ollut sää silleen. Pitää olla aikaa, kun ei tiedä kauan tähän mennä. Niin, pitää olla kyllä aikaa. Tää on aika pitkä reitti. Arvioitiin, että se on noin 12 kilsaa, 13 kilsaa suuntaansa. Niin sit tulee 24-26 kilometriä kävelyä. Et ei voi ihan myöhään lähteä myöskään. Huomasin just, että meidän telttahan näkyy täältä asti. Se on tuolla joen varressa tuolla alhaalla. Jos lähtee tälleen päiväretkeä tekee ja jättää kaikki yöpymistavaransa ja muun tonne teltalle, niin pitää aika hyvin katsoa se, että mihin sen teltan jättää sen suhteen, että jos vaikka näkyvyys menee huonoksi tai muuta, niin sitten löytää sille teltalle, koska sitten se on katastrofaalista, jos tähänkin aikaan vuodessa niin ei löydä sinne yöpymiskauvojensa ja muiden ruokiensa luo. Eli silloin kannattaa laittaa, tietenkin olla varma siitä, että kartalla, että missä se teltta on ja mielellään jonkun joen varteen. Tätä voi helposti seuraamalla voi löytää se ja mekin laitettiin tommosen 2 joen risteyskohtaan, niin sit se on helppo löytää. Plus sit meidän telttahan nyt on toinen punainen, että se on niin väriltään semmonen, mikä helposti huomaa sieltä maastosta. Meillä on tietenkin kartta ja kompassi ja sitten meillä on puhelimet molemmilla mukana ja Saaralla on toi Garmin rannekello päällä. Niin, et vähän tämmösiä niin varotoimenpiteitä kannattaa tehdä sen suhteet, jos säätila jotenkin yhtäkkiä ennustusten vastaisesti muuttuisi huonoksi. Mutta eipä sitä tänne olisi jaksanut noita kaikkia kamojakaan roudata. Et silleen se oli helppo valinta jättää kaikki taakse. Nyt aika mystisen näköistä. Ollaan just pilviä alapuolella. Sitten tuolla vähän valosampaa, siellä on aurinko jossain. Tyypillisestihän tänne tullaan tänne Vongoivalle Antarin mukaista tätä Siljaselkää pitkin, joka menee tuolla taustalla. Mutta tietenkin Kemihaarassa niin tullaan toisesta suunnasta ja jos tulee sieltä Hammaskurru tuvalta, niin se oli joku Siolarijatko tai joku tämmönen paikka siinä välissä, mistä voi kans tulla. Tuolla alhaalla on se Vongoivan kammi, mihin voi sitten, missä voi yöpyä tarvittaessa. Me jatketaan tästä tonne. En tiedä, voisiko toi olla jo Vongoiva? Ei kai. Ei, se on joku toinen tunturi siinä välissä. Mutta toi on nyt kuitenkin reutotunturi ja mennään sen tässä rinnettä pitkin tuohon suuntaan. On jylhän näköistä.
Kyllä. Äsken tosiaan tarkistettiin uudestaan vielä toi säätiedotus, niin yr.no sanoo, että nyt on puoli pilvistä aurinkoista, niin kuin näkyy. Että tällaista hienoa auringonpaistetta olisi luvassa koko päiväksi. Täällä alkoi sataa vähän tämmöstä lumiraetta. No, säätila on hyvin vaihteleva. Ei ollut Yrnön mukaan lumisadetta tiedossa, mutta ehkä se on jotain yläpilvestä tai alijäätynyttä vettä, joka sitten vähän... Ei kun ei, se olisi vettä. No ihan jäätynyttä. Tuolla Vongovajoki virtaa. Se alkupiste on tässä. Tultiin varmaan just se ohi. Tossa ihan kahdestaan saadaan olla täällä. Ei oo ketään. Ei oo ketään, vaikka on niin sanotut ruuhkaviikot. Tää on vissiin norjalaisten käsitys aurinkoisesta puolipilvisestä säästä. Näkyy vaan tässä tuntureiden ääriviivuja. Mennään tosta rinnettä pitkin ja sitten on toisen taajamaisen rinteen vasemmalta puolelta kaartaa tonne Vongoivalle ja sen takana vielä se Vongoivan räystys. Vongoivallahan on lähes tämmönen mystinen status. Ja se varmaan johtuu siitä, että se on ihan sama mistä päin aloittaa vaelluksen UKK-puistossa, niin se on tosi kaukana. Se on niinku syrjäisin tunturi ihan tossa itärajan vieressä ja tänne on kyllä suhteellisen pitkä matka. Niin varmaan se on lisännyt tätä tunturin mystiikkaa. Täällä on suht paljon tällaista rakkaa ja ylös-alas menoa tällaisten pikkutunturien välillä, että se kannattaa huomioida. Ainakin itselle tuntuu, että on aika helppoa tässä rakkakivikossa mennä, mutta jos olisi vaikka kumpparit jalassa piikkisonialle, voisi olla vähän haastavampaa. Siinä se nyt on, Vongoiva. Kaunis, mysteerinen, kuin idän kaukainen prinsessa. En tiedä mitä Vongoiva tarkoittaa, mutta kuulostaa ainakin joltain sellaiselta. Tultiin tänne asti sitä katsomaan. Pitää varoa, ettei vaimo kuule, että mä toistelen toisen naisen nimiä jatkuvasti. Siis jos se nyt on aina naisen nimi. Vongoiva. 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 Ajatteliko sä säikähdät? En mä mitään ajatella. Vongoiva. Päätettiin, että koska oletettavasti sää paranee jatkuvasti päivän mittaan, niin käydään ensin tuolla Vongoivan räystäällä. Ennen kuin sitten takaisin tulla matkalla vasta käydään siellä Vongoivan huipulla. Nyt mentiin tätä rinnettä pitkin, tavallaan suoraan vähän niin kuin ohitettiin se. Nyt lähestytään Vongoivan räystästä. Tää on nyt kaukaisin piste täällä reissulla. Oi
Sellainen pirulaisen portti siinä. Saattanut porttana vapaasti ruotsinettuna ei kyllä mitään haju mikään portti ruotsiksi. Siitä mennään läpi ja kuten kaikkien pirun porttien takana paratiisi odottaa. Eiku, mitä? Menikö se toisinpäin? No, ihan sama. Sinne mennään. Kai tätä voi virallisesti kutsua rakkahelvetiksi.